Mitä tarvitaan, että lämmitysjärjestelmästä saadaan paras ja innovatiivisin lämpöratkaisu? Sytyttävä kipinä. Fröling merkitsee uusia ideoita, jatkuvaa kehitystä ja tutkimusta omissa yksiköissä. Fröling on biomassalämmityksen pioneeri. Haloilla, hakkeella tai pelleteillä. Me otamme puusta kaiken irti. Parhaan lämpöarvon. Ahkeruus, intohimo, sitoutuminen. Frölingissä tulevaisuus syntyy täydellä panoksella omassa tuotannossa. Osaamisellamme Frölingin tehtaissa Itävallassa ja Saksassa. Pienkattiloista teollisuuslaitoksiin, omakotitaloista hotelleihin. Jokainen yksityiskohta kertoo noin 1000 työntekijämme sydämellä tekemisestä ja palosta asiakkaitamme kohtaan. Frölingissä tulevaisuus syntyy palvelusta ja tuesta kaikilla osa-alueilla. Suunnittelusta huoltopalveluun. Oletpa asentaja tai loppuasiakas, olemme 100% tukenasi. Osaavasti ja nopeasti, huippukoulutettuina ja aina uusimman tekniikan tasalla. Kestävästi, riippumattomasti ja joustavasti. Näin lämmitetään nyt ja tuleville sukupolville. Paikallisella, uusiutuvalla energialähteellä. Fröling ottaa puusta kaiken irti. Lämpöä tänään ja tulevaisuudessa. Innomak Oy. Asiantuntijasi työstössä, kierrätyksessä ja lämmitysratkaisuissa.